kauhea kiire ja sotku. Jos vain kokeilla laitteita, katsotaanpa ohjeita. Ranskalaisia perunoita, 20 minuuttia ja 180 astetta. Ernest, tulehan maistamaan. Hyi, kamalaa! Mitä? Ei tämä sovi jouluun ollenkaan. Perunalaatikko, se on parempaa. Hyi! Mitä sinä olet tehnyt tälle perunalle? Ernest väläys, senkin sika. Senkin huono kokki. Ota tuo takaisin. En ota. Tämä ruoka on kamalaa. Arvaa mikä muu on kamalaa. Tämä parisuhde. Samaa mieltä. Haluan eron. Menen jonkun tontun kanssa yhteen, joka osaa kokata. Siinä etsit jonkun, joka kuuntelee tuota napinaasi. Korvaani jaksaa kuunnella ääntäni vaikka kuinka kauas. Hyvästi.